Tervetuloa Tekniikkaparkin pariin. Nyt on aika laittaa vastakkain kaksi lippulaivaluokkaan kuuluvaa luuria. Samsung Galaxy S25 ja Apple iPhone 17 Pro. Kumpi onpi parempi? Tai no, ei tästä varmaan paremmuutta saada selväksi, mutta ainakin löydetään näiden välillä eroja. Tervetuloa mukaan. Tekniikkaparkki.fi. Älypuhelinten mittakaavassa Applen ja Android-puhelinten välinen taistelu on melkeinpä jo ikiaikaista saagaa ja sehän on jatkunut aivan näihin päiviin saakka. Mutta ehkäpä nyt pikkuhiljaa nämä kahden eri leirin puhelimet alkaa olla entistä lähempänä toisiaan. Kukapa tietää. Mä oon näitä molempia nyt käyttänyt jonkin tovin vuoron perään ja siitä saa aika hyvän käsityksen, että mitkä on Applen ja toisaalta mitkä Samsungin Android-puhelimen vahvuuksia. Molemmathan on epäilemättä hyviä laitteita, mutta mikä niitä erottaa? Ensinnäkin Samsung Galaxy S25. Tämä on näistä kahdesta hankintahinnaltaan todennäköisesti edullisempi, nimittäin Samsungin puhelimia löytää aika useinkin hyvistä tarjouskampanjoista. Näin on käynyt myös tämän S25 kohdalla, joten taas kun Applen iPhoneit harvoin on tarjouksessa, niin se tarkoittaa sitä, että Samsung todennäköisesti on edullisempi ainakin tämän jutun taltiointihetkellä. Mutta kuitenkin hintaeroista huolimatta mä sanoisin, että tämä vertautuu aika hyvin iPhone 17 Pron kanssa sikäli, että tässä on kuitenkin lippulaivaluokan suorituskyky, tässä on useampi eri kamera, joista yksi myös sitten optista zoomia sisältävä telekamera, ja tämä nyt on aika lailla sieltä paremmasta päästä, mitä Android-leiri voi tarjota. Toki huomioiden, että tässäkin on makueroja. Kaikki ei todellakaan pidä Samsungia Android-maailman parhaana laitteena, mutta edustakoon tämä laite nyt sitä koko käyttöjärjestelmäperhettä. Toisaalta taas sitten Apple iPhone 17 Pro. Hintavampi laite ja myöskin painavampi laite. Sen huomaa hyvin nopeasti, kun ottaa näitä luureja vuoron perään käteen, että tämä iPhone 17 Pro mun mielestä tuntuu hiukkasen raskaammalta laitteelta kanniskella mukana, ja kun siirtyi täältä Samsungin puolelta iPhoneen, niin se eron varsinkin huomasi, että miten tämä onkin näin painavan tuntuinen ja ehkä myös paksuhko laite. Nimittäin myös vaikka kamerakohoumaa on molemmissa, mutta sitten taas Applessa se on aivan selkeästi huomattavampi kooltaan tuo kamerasaareke puhelimen takaosassa. No, Applen puhelmillakin on faninsa ja sen takia juuri tämä vertailu onkin hiukan haastavaa, mutta noin äkkituntumaltaan sitten taas se, missä Applen puhelin loistaa, on se, että tässä asiat on toteutettu ehkä hiukan johdonmukaisemmin, suoraviivaisemmin ja selkeämmin. Kun Android-leiriä usein vaivaa se, että puhelimessa on useita samaa asiaa tekeviä sovelluksia. Google on halunnut tuoda oman versionsa ja Samsung on tuonut oman version sovelluksesta ja sitten siinä on vielä ehkä paketoitu vähän jotain muita kaupanpäällisiä. Applen puhelimet taas toimitetaan koko lailla aina sellaisissa kuosissaan, kun Apple parhaaksi näkee. Toki onhan siellä sovelluksia paljon mukana, mutta harvemmin kuitenkaan mitään mainittavia päällekkäisyyksiä. Ja toki sitten myös käyttöönottoprosessit sun muut tällaiset yksityiskohdat, ne on mun mielestä aika hyvässä vireessä täällä iPhone-maailmassa. Kamera on älypuhelimissa nykyään jo aika tärkeä väline, joten katsotaanpa rinnakkain kuvanlaatua iPhone 17 Pro ja Samsung S25 välillä. Tämä ei ole nyt mikään tieteellisen tarkka vertailu, sillä kuvia on jouduttu jonkin verran skaalaamaan, jotta olisivat samoista kohdista ja osapuilleen samankaltaisia, mutta antaa tämä kuitenkin jonkinmoisen yleiskuvan siitä, että miten käytännössä nämä kamerat toisiinsa suhtautuvat. Tässä ensimmäisenä nyt sitten on vertailtavissa ultralaajakuvakameroiden tulkinnat maisemasta pilvisenä talvipäivänä, ja hirveän suurta eroa ei näiden välillä totta puhuen ole. Ehkä Samsung tekee hiukan lämpöisemmän oloista kuvaa kuin iPhone, mutta yhtä kaikki molemmilta aivan hyvä esitys. Sitten jos edetään tuohon niin sanottuun normaaliin pääkameraan, tässä korostuu ehkä vielä enemmän tuo sävyero. Kuvat on otettu siis oletusasetuksilla, sitä mitä laite nyt sitten päättääkään automatiikalla tarjota, ja
iPhonein kuva on selvästi sinertävämpi kuin Samsungin. Tietysti vähän makuasia, että kumpaa näistä pitää parempana. Jos uppoudutaan hiukan tarkemmin ja skaalataan suuremmaksi näiden molempien kuvia, nämä on siis edelleen sama kuva kuin mitä äsken suurempana tuossa katsottiin, niin täällä ehkä aavistuksen alkaa eroja näkyä, mutta ei vielä suuren suuria. Samsungin kuva ehkä hiukan epäterävämpi, mutta onko se sitten vähäisemmän terävöityksen syytä, niin sitä voi jokainen tästä omilla tahoillaan tulkita. Mutta vähän suurempia eroja alkaa erottua sitten, kun mennään tänne telekameroiden kuvanlaadun puolelle. Siellä on nimittäin jo ihan teknisissä tiedoissakin huomattava ero. iPhone 17 Prossa on 4-kertainen optinen suurennos tuohon pääkameraan verrattuna ja sitten kuitenkin apuna myös 48 megapikselin kuvakenno, kun taas sitten Samsung tyytyy 3-kertaiseen optiseen zoomiin ja 10 megapikselin kennoon, mutta vielä näin yleisempänä yleiskuvana katsottuna erot ei ole suuren suuria, ne alkaa erottua tarkemmin vasta sitten, kun aletaan jälleen rajaamaan kuvasta hiukan pienempiä kohtia, tarkempaa ja lähempää tutkailua varten. Tässä nyt jo alkaa sitten erottua, että kun samasta paikasta kuvaten yritetään suurentaa samankokoisiksi molempien kameroiden tuotoksia, niin kyllähän iPhonein 48 megapikselin kennolla ja hiukan pidemmällä optiikalla tulee ihan selvästi terävämpää jälkeä. Tässä vielä samasta kuvasta toinen rajaus, jossa varsinkin kun katsoo noita spottivaloja edustalla ja sitten takana näkyviä heinän varsia, niin onhan tässä jo aika iso ero iPhonein eduksi. Luonnollisestikin, kun nuo tekniset ominaisuudet sen verran toisistaan eroavat. Iltakuvauksissa tässä pääkameran kuvaa sekä iPhoneilta että Samsungilta. Ja molemmat on mun mielestä tosi hyviä esityksiä. Ja tästä näin äkkiseltään tämän kokoisena kuvia vierekkäin verraten, niin vaikea olisi sanoa, että kumpi näistä nyt on konkreettisesti parempi, sen verran siisti esitys molemmilla. Sitten jos hiukan jälleen rajataan ja suurennetaan tuota kuvaa, niin ehkä ihan aavistuksen verran pääkamerassa jälleen Apple näyttää terävämmältä, mutta suuresta erosta ei ole kyse. Iltavalaistuksessa vielä toinen esimerkki pääkamerasta tässä. Tuo edustan taideteos on Applen kuvassa terävämpi, mutta sitten taas nosturi ja metsikkä tuolla taka-alalla toistuu mun mielestä Samsungin tulkinnassa skarpimmin. Sitten otetaan vielä täältä telelinssien vertailut iltaolosuhteissa ja tässä nyt alkaa erottaa hiukan kohinan määrässä eroa. Samsung on hiukan rakeisempi kuvaltaan, ehkä myös hiukan sumeampi, mutta ero ei ole vielä suuren suuri, kunnes sitten jälleen rajataan lähemmäksi tätä samaa kuvaa ja sitten tuo kohina kyllä tosiaan Samsungissa jo erottuu enemmän ja Apple iPhone 17 Pro kyllä se on jonkun verran terävämpi minun silmän mukaan tuo iltakuva myöskin zoomilinssillä. Tässä siis vertailua näiden kahden hienon puhelimen kameran laaduista ja täytyy sanoa, että aika tasaväkisiä ollaan tällaisessa yleisemmässä käytössä. Molemmilla saa aivan takuuvarmasti laadukkaita kuvia niin päivällä kuin hiukan hämärämmässäkin, mutta sitten kun oikein ruvetaan tarkkaan näitä kuvia tutkailemaan ja suurennetaan rajusti kuvaa tietokoneen ruudulla, niin sitten ne erot alkaa vähän erottua ja pikkaisen kallistua tuonne Applen suuntaan, joka tietysti oli jo noista äsken mainitusta teknisistä tiedoistakin arvattavissa. Niin, nyt tähän loppuun pitäisi varmaan sitten nyt sanoa jotain järkevää näiden laitteiden paremmuusjärjestyksestä, mutta niin kuin on tässä jo pitkin videota vähän vihjaillut, niin eihän sellaista loppujen lopuksi ehkä taida muodostua, nimittäin niin paljon makuasioista on kyse. Toinen tykkää Androidista, toinen tykkää iOS:stä. Mun mielestä nämä molemmat laitteet tarjoaa käyttäjälle hyvän kokemuksen ja
Valitsit sitten kummin tahansa, niin aivan varmasti pärjää ja tulee toimeen sillä laitteella. Eikä nyt sitten suorituskyvystäkään se homma jää kiinni, nimittäin näillä kyllä ehtii. Jos jompikumpi puhelin näistä kahdesta hyvästä laitteesta pitäisi valita, niin ehkäpä vaakakuppi kuitenkin kallistuu hiukan tänne Applen iPhone 17 Proon suuntaan. Kokonaisuus tuntuu jotenkin viimeistellymmältä ja toisaalta sitten kameravarustus on hiukan monipuolisempi, ehkä myös aavistuksen laadukkaampi kuin Galaxy S25. Siinä ne perusteet. Mutta samaan hengenvetoon puolen vuoden käyttö tätä S25 ei ollut millään tavalla kärsimysnäytelmää. Päinvastoin Androidin hyvät puolet pääsi kyllä sinä aikana myöskin sitten esille. Mukaan lukien se hiukan helpompi kustomoitavuus. Androidista usein saa kuitenkin tehtyä juuri omaan mieleen olevan ja oman mielensä näköisen käyttöjärjestelmän. Ja tämä puhelin on tosiaan mun mielestä kevyt ja mukava pitää mukana. Sellainen käteenkäypäisen sopiva älypuhelin. Siinäpä pohdintoja kerrakseen tämän Tekniikkaparkin videon äärellä. Kiitoksia kun olit mukana mietiskelemässä näiden älypuhelinten paremmuutta. Ja ei muuta kuin tavataan seuraavan videon äärellä. Moi moi!